Liiketoiminnan kansainvälistyessä tarve pystyä toimimaan luontevasti eri kansallisuuksien kanssa korostuu. Opiskelijavaihto antaa tähän hyvät perusedellytykset. Kielitaito kehittyy, oma maailmankuva ja ymmärrys muista kansallisuuksista laajenee ja itsevarmuus toimia itselle vierassa ympäristössä ja vieraalla kielillä kasvaa. Tällaiset henkilöt ovat haluttuja nykypäivän kansainvälistyneessä työelämässä. Varsinkin suomalaisessa teollisuudessa tämä korostuu, jossa lähes kaikilla yrityksillä on ulkomaanvientiä tai muuta kansainvälistä toimintaa.